siis jos mettiin, koska... Sano oikeesti, koska nyt taas tuli tämmönen 0-0, niin mulla oli mitä vittua. Otetaan vähän takapakki tuosta ekkapulatterista, niin saa se peitet noin tänne kauas. Ehkä vahingossa onnistus, että saa niin. Siellä pitää pelastaa pitkän aikaa hyvin. Mitä sä hierot? Mietin, että minkä aseen mä otan. Mulla ei oikeesti järkevä energiaväpeni. No niin, se meni siinä. Ja josta toi huuto varmaan tekee kans läikkä. Kuka ottaa tuo eka? Mä otan ei, eka ei tarvitse ottaa. Voi vittu. Ei mitään tietoa, miten mun kudit menee tällä hetkellä. Mulla on taas kanssa niinku slurppaantu kurit kyllä, vaikka mä ammuin pelkkää presisione. Siinä on mun mielestä joku sillä, että jos ammut liian nopeesti, niin se ei oo saa kattoo sitä. Tää vittua. Tai se laitan tän tähän nyt. Challenge fail. Joo. Se tossa peilattiin. Tossa se vasta peilattiin. Jaha! Mä taisin kuolla. No, mä en osta. Se knokkas mut tonne ulos. Ei tyllä riitä kauaa tässä vellissä. No, mä niinku... Toi väistää mun joka ikisen kudin tällä hetkellä. Okay. Same. Jos tästä menee nopeasti, niin tästä ehtii menee, niin kun tapahtuu hirveytyksiä. Otan ton vasen ylle. Keskelle ylhäällä. Hän ytee nyt. Nois. Keskellä. Arretto tovi. Vasenalla. Ei kun mä en voi ottaa tuota. Se olisi vaihtaan paikkoja. Mikä sä otat? Vasenalla. Vasenalla. Joo. Okei, hän yhteen nyt. Jep. Vase ylä. Mä otan oikein. Vase alla. Emme voi ottaa tuota toista. Aa, no mä otan sitten oikein ylä. Joo. Noni, hän yhteen nyt. Jep. Nice. Sitten blattari. Muistakaa, että sieltä tulee ne phalanxit. Ja vittu, mä feilaan mun hyppy niin. Mitä tapahtuu? Oi saatana, kun joku aina menee esi mun alle. Hihihi. Mä käytin jotain ihan huikeeta häksiä äsken. Mä hyppäsin kun voltin aikana, niin mä hyppäsin niinku oikeesti joku kilometrin korkeuteen. Jos taas haluan, niin voi laittaa sen kilven tonne. Olis mä tässä, okei, okay, joo. Mä en pysty ottaa tätä palloa nyt ylös, niin kattokaa sitten joku toinen. Joo, oletan, ettei sitä tarvitse ostaa taas. Taas mä missä sijoittu mukaan. Joo, ei tarvitse ottaa lähelle. Lol. Vedetään ulti. Siis mä juoksen tonne ihan vitun eteen ja laitan vellin sinne. I know I cannot die in here.
Little fucking bitch tönä sen mua vittuun tästä. Heti se koitti sit. Tulkaa mielellään tähän ampuun näitä, niin mä saan vähän superia takas. No, nyt se on täynnä. Kiitos. Joo. Noniin. Tulkaa ottaa Prish. Jaha! Tästä... Vittu, mä ponnahin korkealle. Ja kun se kerkisi kaks kutiaa. Mä en ampumaan sitä, kun mä rupesin venaamaan tota whisper-reliefingiä tossa. Vaan sen yl- ei joku keskelle ylhäällä. Vaan sen ylhäällä. En yhtee nyt. Jees. Vaan sen ylä. Okay, vasen. Täällä jonkun pitää mennä sen. Nyt. Nyt. Yes. Vasen yllä taas. Mä voin ottaa oikein ylä. Otan keskimmäisen sitten. Yes. Niin. Nyt. Nyt. Et sä vaan. Voi vittu. Te vaihtaa. Vaihtaa vaan. No niin. Vaihtaa paikkoja. Niin. Mennään. No niin. Mä menen tänne. Mä menen tänne. Noni. Niin. No. En mä usko, että mä... Jes, meni jo. Onnistu. Siinä oli taas vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Jep. Vittujen vittujen vittu! No mutta... Ei tossa on siis niinku äijät hei. Ihan chill. Ei siinä oo kiire. Tossa ei oo mikään kiire. Piruuttaa vaan, että kun nää on maailman paskimmat hypyt tehdään. No. Mitä? Sitten mä otan aina jostain toisesta peväistä vitun kimmokkeen. Welcome to Destiny. Täällä on sitten ajofilmeni täällä oikealla, jos jostain syystä tarvitaan. Millä velli päällä? Ei ku toi Empowering Rift. Nani, toi puffa enempi ku velli puffa. Kai. Taas joku kaks kutia tosta vitu pyssystä ja sit semmo. Mä käyn lyömään sitten vellin taas. Prematurellusta tonne eteenpäin. Täs. Tähän se näyttäis, jos se olisi tässä. Tosi huonolta, koska tästä näin ei näe oikein minnekään. No koittakaa hyötyä, joo. Koitapa vaan kaikki itse niin. Tuo Riveni on vähän nihkeästi nyt tossa. Suoraan tossa mihinkä toi prisma. Joo, tapetaan vielä nää. Meillä ei mikään kiire. Koska täällä on kuitenkin noita naitteja, ne voi kukkaa meitä. Noin. Mä oon nyt vähän rotatettu tälleen. Ammuta. No. No. No, ei tälleen nosta vaan eri lailla. Jees. Mä heitin ton Aatin sen naamari. Chattering bowl. West of Great Hunt. Great Hunt. Great Hunt. Niinku... Sitten päästään hyppiin sitä parempaa hyppelyä. Ai että. Oh.